Tadam! Rahapodin jakso 295. Ja tänään meillä on tiedossa klassikkoaihe Fees and Money. Eli mistä siinä on kyse? No siinähän on kyse meidän kuulijakysymyksistä. Ja nyt on pitkä kuuma kesä takana. Ja kaiken näköistä kriisiä päällä, niin me ollaan poimittu parhaat kuulijakysymykset sieltä ja yritetään jotenkin kansankielisesti tulkata meidän oma mutufiilis siitä, että mitä me tehtäisiin tässä tilanteessa. Että annettu semmoinen oikein friendiltä friendille neuvo, että miten me nähdään tämä tilanne ja onko se ratkaistavissa. Juuri näin. Varsinaisia sijoitusneuvojahan me ei anneta, eikä oikeastaan muitakaan neuvoja ja kaikkea mahdollista ja disclaimerit perään. Mutta hei, ottaisit sä sijoitusneuvo, vaikka mä antaisin sulle? No se voi olla, että mä kyllä kuuntelisin sua kohteliaasti, mutta Ja sit sä miettisit, että ei ainakaan tohon. Ja, no. En mä nyt noinkaan sanoisi. Okei. Mutta hei, ennen kuin mennään näihin Fees and Money-hommiin, niin yksi tämmöinen todella akuutti juttu. No. Eli Good Morning Finland. Nyt pitäisi kaikkien herätä viimeistään miettimään, että mikä on tämän vuoden tärkein päivämäärä. No mikä? Se ei ole mikään synttäripäivä. Ei. Se ei ole vaalipäivä. Ei ole itsenäisyyspäivä. Se itse asiassa tämä päivämäärä on 2-vuotisen sähkösopparin päättymispäivä. Milloin se on, se pitää selvittää nytten. Nyt on sähkökaos, kriisi päällä ja saattaa olla, että hupsista keikkaa, olet myrskyn silmässä. Jotain pitäisi nyt tehdä saman tien tai sitten voit huokasta helpotuksesta, että kaikki on ok. Mutta se riippuu siitä päivämäärästä, koska vuosi sitten, jos teki 2-vuotisen diilin, niin sähköhinta oli sanotaan 5 senttiä kilowattitunti. Okei. Ja tällä hetkellä, nyt kun marssii tonne sähkökauppaan ja sanoo, että pistäkää sitä kilowattituntia tulemaan, tarvii 2-vuotisen diilin tai minkä diili oikeastaan tahansa, niin hinta on 30 senttiä kilowattitunti, tämmöinen kiinteä hintainen diili. 30 senttiä? Se on kuusinkertaistunut. No niin. Kuusinkertaistunut. Ja eikä siinä vielä kaikki? No ei siinä vielä kaikki. Talvi on tulossa. Talvi on tulossa ja nyt pitäisi jotain päätöksiä tehdä. Jos on tämmöinen 2-vuotinen diili voimassa, sanotaan johonkin ensi kesään tai pitkällä ensi vuotta, niin ei ole mitään syytä aktivoitua nytten, voi keskittyä muihin juttuihin, muita kriisejä ratkaista, mutta tämä sähkökriisi ei koske sua. Mutta jos on nyt umpeutunut, oot toistaiseksi voimassa oleva sopparilla, pörssisähkösopparilla, jollain muulla sopparin liikenteessä, niin nyt pitää keskittyä. Ja tässä on vielä semmoinen homma, että vaikka tämä simppeli hyödyke, sähkö, niin tämä on niin monipolvinen juttu, että varsinkaan vanhat ihmiset, ei ne tätä niin kuin hiffaa, että se on aina tullut tuosta töpselistä ja jotain siitä on tullut ja näin. Mutta nyt voi sitten vähän jeesata ne, jotka ymmärrätte tästä jotain, myös niitä läheisiä. Joo. Onko siellä niin kuin naapurustossa, lähiperhepiirissä semmoisia, jotka tarvitsisivat jeesiä nyt tässä? Aivan. Ja sitten jos sä oot tehnyt sellaisen kiinteän sopparin hamaan tulevaisuuteen tosi alhaisella hinnalla, niin siinä voi käydä niin, että se sähkön toimittaja menee konkurssiin, niin kuin meillä meni tuossa kesän aikana. Ai jaa, semmoistakin voi käydä. Joo, Lumon meni, oliko se Lumo tai Lumon, mä en nyt muista kumpi. Toinen tekee terassilaseja ja toinen tuottaa sähköä, vai oliko niillä molemmilla sama nimi. Mutta joka tapauksessa niin se meni konkkaan, ilmoitti, että me ollaan nyt sitten konkurssissa. Niin, että sayonara, etsikää itsellenne uusi markkinahintainen sähkön toimittaja. No itse asiassa ne onnistu tekemään sen kuitenkin niin tyylikkäästi, että ne sai sen niin kuin asiakaskuntasopimukset myytyä jollekin toiselle. Ja kuviot jatkuu niin kuin alkuperäisten soppareiden pohjalta. Ja, ja näin ollen kaikki hyvin, ainakin so far, kunnes tämä uusi omistaja menee konkurssiin. Sitten toivotaan edelleen, että toivotaan, että joku vielä ottaisi sen meidän kesämökki kiinteähintaisen sähkösopparin toimittaakseen. Mutta tehdään nyt pikku laskelma siitä, että totta kai, jos asut kerrostalossa, siellä on kaukolämmöt kerrostalossa, niin sun sähkönkulutus on aika pientä. Sun saattaa olla mukavuussähkökylppärissä, sitten ihan käyttää TVtä, keittiössä menee sähköä, valaistuksen sähköä. Mutta lämpöpumppu. No se on aika pientä, ja vaikka sitäkin voi ehkä vähän sitten just näillä ilmalämpöpumpulla, ainakin jos kesällä käyttää sit vaikka viilennykseen tai jotain muuta, niin just erää, mutta sä et ole vaaravyöhykkeessä tässä. Mutta sitten kun siirrytään niin pikkusen isompaan yksikköön, sanotaan vaikka
pieni rivari, mikä on sähkölämmitteinen, niin siellä se kulutus saattaa helposti pomppaa yli 10 000 kilowattitunnin vuodessa. No helposti. Ja jos aikaisemmin se maksoi 5 senttiä 1 kilowattitunti. Niin siis asuntoa kohti. Joo, asuntoa kohti. Mutta kuuntele nyt. Joo. 5 senttiä kilowattitunti, se tarkoittaa, että se sähköenergia maksoi noin 500 € vuodessa. Nyt kun se on kuusinkertaistunut, nyt lähdet markkinoille, otat uuden 2-vuotisen diilin, 30 senttiä kilowattitunti, niin se on 3 tonnia. Se on tällä hetkellä pienen rivariin about 3 tonnia hinta, mitä joutuu vuoden sähköstä maksaa tämmöisellä 2-vuotisella diilillä. Ja sitten pieni rivari kuluttaa kuitenkin aika vähän sähköä. Se menee usein näiden neliöiden mukaan. Niin. Mutta sitten kun mennään niinku omakotitaloon, missä on niinku 4 seinää ja se vuotaa vähän joka puolesta siellä, sähkölämmitteinen semmoinen, niin se on helposti 20 tai 30 000 kilowattituntia. Jos sinne rivariin maksaa 3 tonnia, niin tuohon maksaa sitten, jos on 20 000 kilowattituntia, niin se on 6 tonnia. Jos se on 30 000 kilowattituntia, 9 tonnia vuodessa sähköt tällä hetkellä, jos nyt lähdet ottaa uutta diiliä. Ja tähän tulee päälle sitten vielä sähkönsiirto. Se ei riipu sähkön hinnasta, se riippuu sun kulutuksesta. Sekin on semmoinen ehkä 7, 8, 9 kilowattituntia. Vähän riippuu, että missä päin Suomessa asut, koska se on eri hintasta. Sähkön kulutus riippuu aika pitkälti siitä, että millainen talvi tulossa tässä lämmityskaudella. Eli onko kylmää, että kovilla pakkasilla sähköä kuluu enemmän, koska jos halutaan pitää huonelämpötila vakiona, sitä pitää heittää vähän lisää jytyä niihin battereihin. Että. Tässä ei oikeastaan nyt huonoja vaihtoehtoja markkinoilla edessä. Eli siinä tulee niinku keskiverto suomalaiselle nopeasti laskettuna pahimmassa tapauksessa niinku lähes tonni kuukaudessa lisää. No sanotaan, että jos asuu sähkölämmitteisessä omakotitalossa 20 000 kilowattituntia, siihen menee nytten 6 tonnia, aikaisemmin meni tonni siihen sähköenergiaa ja siirrot päälle, sanotaan 500-tonni siihen lisää. No ei ihan tonni. Eli 7 tonnia versus aikaisemmin meni vajaa 2 tonnia ehkä. Et jostain pitäisi niinku kättä syvälle taskuun laittaa. No vaihtoehdot on tällä hetkellä sitä, että voi vähän nyt yrittää kikkailla sitä, että jos pörssisähkön kanssa lähtisi liikenteeseen. Pörssisähkö yleensä määräytyy tuntiperusteisesti. Eli sä voisit periaatteessa tanssia ja säätää sun sähkökulutusta siellä kodissa, jos sä oot masokisti, tuntiperusteisesti. Että sä katsot, että nyt on suht edullista. Nyt mä laitan saunan päälle, nyt mä pesen pyykkiä, tiskikone päälle, nyt mä katson telkkaria. Ja sitten, että sä huomaat, että illalla joku piikkikulutushetkellä, niin kaikki pois. Lämmitykset pois. Kikkaile tämmöisillä, mutta kuinka monta päivää tätä jaksaisi? Eli tässä on nyt appi kehittäjille, niin kuin iso tilaus, sellainen systeemi, appi, joka seuraa sähköhintaa ja heti kun sähköhinta menee jonkun rajapyykin alle, niin se lyö niin kuin himasta kaikki kulutuslaitteet päälle täysille. Ja sitten kun se menee sen yli, niin se pyyhkäisee ne pois. Joo, releet ja appi. Et mitään valmistahan ei ole tällä hetkellä varmaan markkinoilla olemassakaan. Joku semmoinen, että sä voisit ne parametrit siitä säätää ja homma toimi siitä eteenpäin. Mutta tämä nyt on vaan semmoista, että voisi tehdä näin. Mutta suuri osa ei voi tehdä yhtään mitään. Että joku ottaa tämmöisen ison riesan siitä, että rupeaa kikkailemaan pörssisähkön mukaan, koska se pörssisähkö, yksittäinen tunti, se voi olla ihan niin kuin pöyristyttävän kallis. Että sä pistät vaikka saunan päälle tunniksi, niin se on sitten niin kuin 10 tai 20 se yhdet löylyt siellä. Että jaksaako tähän lähteä? Että mitkä tässä niin kuin on vaihtoehdot? Totta kai voi lähteä metsään hakkaa klapiin, mutta sekin on vähän niin kuin myöhäistä, kun ne pitäisi kuivattaa kuitenkin. No kyllä ne palaa. Niin, kaikilla ei ole takkaa. En mä tiedä, pitääkö se tehdä nuotio keskellä olohuonetta sitten? No voisi käydä hakemaan ostaa sellaisen tynnyrin, sellaisen, tiedätkö, takan, minkä, jos sulla himasta löytyy savupiippu, niin siihen nyt on sitten tällainen, niin kuin, mitä niitä nyt on, sellainen niin kuin, ihan tyylikkäitä design-koteihin laitettavia takkoja, jotka on, niin kuin seisoo omalla jalalla ja siitä vaan putki sitten piippuun. No sekin on vähän semmoista tekohengitystä, että jos sun piikkikulutus on jotakin, niin sä pystyt pikkusen sitä leikkaa näillä hommilla, mutta se ei niin kuin
muuta tätä isoa kuvaa. Se pitäisi olla varaava, se takka totta kai. Mutta sitten sulla on vaihtoehtona se, että sä hankit, jos se nyt on niin kuin, se kustannus nousee 2 tonnista 7, niin sitten se tarkoittaa sitä, että yhdessä vuodessa niin sulle maksetaan niin kuin kustannus siitä, että sä laitat 5 tonnin niin kuin aurinkopaneelit katolle, niin se tulee siitä. Sehän voisi olla aika niin kuin oikeasti niin kuin nyt, että vielä jos näitä saa jostain, niin kannattaisi ehkä käydä hakemassa ja jos sulla on pultata kattoonkin. Jos sulla on sähkölämmitteinen omakotitalo, niin aurinkopaneelit katolla, niin se ei auta sua yhtään. Miksei? 5 tonnin sä et saa niin kuin kovin kummosta aurinkopaneelisettiä, ja toinen juttu, niin ne tuottaa kesällä aurinkoiseen säähän keskellä päivää, kun sun piikkikulutus on niin kuin talvella, yöllä, kylmimpään aikaa. Et silloin lämmityskaudella saattaa tulla vaikka 3/4 koko vuoden sähkön kulutuksesta siitä, koska lämmitetään taloa, veden lämmitys, kaikki tämä. Mutta sitten toisaalta se yösähkö on halvempaa, silloin sä voit lämmittää taloa niin kuin siis markkinasähköllä sitten päivällä. Onhan siellä nyt kuitenkin päivänvaloa ja näin poispäin, niin se nyt auttaa. Tai sitten sä laitat tuplasatsauksen, vedät niin kuin, siis 10 tonnin investoinnin siihen niin. Ja eikö itse asiassa hallitus nyt luvannut, että ne maksaa ne kaikille, että jotain tällaista on kuullut huhinaa vallankäyttäjien käytävillä. Sanotaan, että se kuhina on ollut aika pientä tähän kaaoksen mittakaavaan verrattuna. No se on totta. Et hyödyke, mikä maksoi jo alun perin aika paljon, niin sen hinta on 6-kertaistunut nyt. Niin. Et jotain pitäisi tehdä. Mutta nyt viimeisimpänä on se, että esimerkiksi Norja sanoi, että he harkitsevat sitä, että ne rajoittaisi sähkön vientiin Norjasta Ruotsiin. Ja Ruotsista sitä tuodaan Suomeen. Eli se on sellainen ketjuefekti sitten, että jos Norja pistää hanat kiinni, Ruotsi pistää hanat kiinni Suomeen. Ja tällä hetkellä Suomi ei ole omavarainen sähkössä. Meiltä puuttuu niinku tämmöisen talven huippukulutus. Siinä se nähdään. Huippukulutuspiikkiin nähden, niin sanotaan 2 Olkiluodon voimalaa, vaikka se Olkiluodon uusi voimala olisi jo käytössä, siltikin. Että me ollaan semmoisessa tilanteessa, että me ollaan nyt niin riippuvaisia niistä muista. Siinä se nähdään, mitä Tytti Tuppurainen sanoi, että oma maa ensin ajattelu, niin se on perkeleestä. No, nyt on semmoinen damage control-vaihe, että tämä talvi pitäisi nyt taapertaa jotenkin tästä eteenpäin. No esimerkiksi että on puhuttu paljon, että saattaa tulla niinku 2 tunnin sähkökatkoksia. Eli jos se oikeasti se sähkön tuotanto ei riitä, niin pitää niinku rupea rajoittamaan sitä sähkön käyttöä. Eli alueellisesti Fingrid laittaisi näitä alueellisia tämmöisiä 2 tunnin sähkökatkoja etenemään. Mutta mä en tiedä, onko se, että varmaan suomalaiset voisi ottaa niinku muutaman tämmöisen sähkökatkoja. 2 tuntia ei nyt katsota Netflixiä tai 2 tuntia nyt vähän kämppä jäähtyy, mutta sitten saadaan taas sähkö päälle ja sitten se lämmitetään uudelleen. Et se ei ole niin paha. Mutta se, että nyt pitäisi oikeasti saada potkastua ihan kaikki varavoimat, mitä on. Vaikka Fingridilläkin on omaa varavoimaa tämmöiseen kriisiin. Mutta se kriisi on nyt päällä. Se varavoima pitäisi pyöriä joka päivä, tuottaa sitä sähköä sinne. Koska jo nyt tässä elokuussa, kun me ollaan tässä, on semmoiset piikkihinnat tuolla, että tästä täytyy vaan niinku pyyhkiä hikeä valmiiksi, kun miettii, että mitä se sitten talvella on. Ja jos hallituspuolueet pitää tätä tällaisena niin kuin pikkutakkisten setämiesten niin kuin manaamisena, niin mietitään näin. Joko teette nyt kaiken sen eteen, että sitä ylimääräistä sähkön tuotantoa on talvella, tai sitten talousvaalien sijasta meillä onkin sähkövaalit. Eli jos jengi, miettikää nyt, että kun tuossa vaalit on keväällä, niin jos suomalaisia on paleltanut koko niin kuin talven läpi, niin se voi olla, että se innostus äänestää nykyhallituspuolueita, niin voi olla vähän heikohkoa. Niin, nämä energia-asiat kuuluu elinkeinoministeri Lintilän tontille. Ja mä sanon, nyt on semmoinen kriisi ja kaos päällä, että hänen pitäisi tästä niin kuin omasta tittelistä nyt muuttaa se energiaministeriksi nyt 0,5 vuodeksi. Ei tässä kannata keskittyä mihinkään muuhun kuin tämän tilanteen hanskaamiseen. Meidän pitää saada nyt Norjasta ja Ruotsista oikeasti putket kuumana sitä sähköä tänne, koska se Venäjän tuonti lopetettiin kokonaan johtuen tästä Venäjän-Ukrainan sodasta. Se on niin kuin pakko varmistaa, että jos ei sitä tule, niin täällä on ihan helvetti irti. Ja sen jälkeen ihan kaikki tuotantomenetelmät, mitä täällä on, ne kannattaisi kytkeä nytten päälle, riippumatta siitä, millaisia päästökauppakustannuksia niissä on.
pitkässä juoksussa me voidaan palaa ihan mihin tahansa systeemiin, mutta nyt on niin kuin kriisi. Täällä on kriisi päällä. Kriisissä on, kaikki metodit on sallittuja. Joo, ja sitten tällaisen niin kuin posin kautta, jos ajatellaan, niin tässä olisi nyt niin kuin, pitäisi löytyä sellaista poliittista tahtotilaa, että me saadaan tällaiset pienydinvoimalaluvat niin kuin jalkautettua ASAP, että VTT:ltä löytyy pienydinvoimala, joka keskittyy kaukolämmön tuottamiseen, ja sitten maailmalta löytyy muita pienydinvoimaloita. Niiden niin kuin ominaisuushan on tosiaan se, että se riittää, että niin kuin ne on altaassa, eli siellä ei tarvitse kierrättää mitään vettä. Kun ne pysyy altaassa, niin ne ei ylikuumene, ja näin ollen se on niin kuin tällainen staattinen turvallisuuden kannalta, että siellä se ei tarvitse mitään toimivaa, että jos sähköt vaikka menee tai generaattorit loppuu toimimasta tai mitä ikinä, niin sen edelleen niin se ei yleen kuumene. Ja sen takia niin tällaiset pienydinvoimalat niin on mietitty sillä tavalla, että niitä voi sitten ripotella vähän sinne, tänne ja tonne. Hajautettu sähköntuotanto on varmasti hyvä, jos ihan puolustuksellisesti, että se ei ole niin kuin Suomen sote-alue, jossa yksi pommi tuohon Meilahteen ja toinen jonnekin Turkuun, niin sitten Suomessa ei ole enää sairaaloita, vaan sitten se olisi niin kuin sillä tavalla, että sitä ei saa niin kuin ihan helposti niin kuin nyrjähdettyä niin kuin pois päältä. Eli aurinkopaneelit joka nurkille, joka tapauksessa mä oon niin kuin aurinkopaneeliuskovainen siinä mielessä, että se on niin kuin yksi tapa, millä niin kuin kotitaloudet pystyy omalta osaltaan lieventämään sitä niin kuin verkkosähkön käyttöä. Sitten pienydinvoimalat käyttöön, luvat nyt niin kuin vaan ASAP niin kuin läpi ja tuotantoon. Et jossain voitaisiin niin kuin tehdä jotain ennen kuin kaikki muut maailmassa on ehtinyt tekemään sen jo 10 vuotta ja sitten vieläkin niin kuin nirsoillaan jostain, että joo, mutta logo on väärän värinen tai rakennus pitäisi siirtää 5 metriä vasemmalle tai mitään muuta. Että tällainen byroslavia, niin siinä niin kuin suomalaiset kiusaa suomalaisia. Että siinä ei ole niin kuin, me ei voida voittaa sellaisesta, että tällainen turha veks, paneeleita katolle, pienydinvoimalla luvat käyntiin ja kaikki mahdolliset varavoimalat pyörimään. Totta kai. Ja muistakaa se päivämäärä, eli milloin päättyy kiinteähintainen diili. Jos teillä on toistaiseksi voimassa oleva sopimus, se tarkoittaa sitä, että sähköyhtiö voi nostaa tässä vaikka talvikaudella sitä kuukauden varoitusajalla sitä hintaa, ja se voi pomppaa mihin vaan, ja sen toistaiseksi voimassa olevan sopimuksen konvertoiminen johonkin määräaikaiseksi sopimukseksi, sanotaan nyt vaikka joulu-tammikuussa, niin älä jätä sitä sitten sinne. Ja pörssisähköön, jos et ymmärrä pörssisähköstä yhtään mitään, etkä halua sitä tuntitasolla seurata oikeasti, että missä kulutus on ja mikä on piikkihinta, niin et missään nimessä ota. Että porukka sai pahasti näpelyä viime talvena, jolloin jo ennen näitä Venäjä-Ukraina-hommia, koska silloinkin se pörssisähköhinta piikkasi monessa paikkaa, esimerkiksi joulukuussa ihan käsittämättömän korkealle, ja vaikka joulukuu, mikä ei edes pahin lämmityskuukausi, niin silloinkin se oli semmoisissa huippuhinnoissa, että mietittiin, että mikä tämä tonnin sähkölasku on niin kuin joulukuulta. Tämä on tämä numero 1, mihin nyt pitää keskittyä. Avot. Mutta siirrytäänpäs nyt sitten näillä viisailla puheilla ja sanoilla niin päivän pääaiheeseen. Eli mikä on askarruttanut meidän kuulijoita kesän aikana, niin Martin, jos sä ottaisit ensimmäisen palautteen tästä, niin ruvetaan ruotimaan. No niin, eli tervehdys. Ensinnäkin kiitokset hienosta ohjelmasta. Kiitos. 2 vuotta olen linjalla ollut ja jotakin oppinutkin. Oma taloudenpito on parantunut ja saanut jotain sijoitettuakin, mutta nyt tarvitaan teidän apua. Voisitteko tehdä edes pienen pätkän kuuntelijoittenne puolisoille, kumppaneille, jotka eivät ymmärrä sijoittamisesta eikä pitkäjänteisestä säästämisestä mitään? Sekaan voisi pudotella myös tipsejä, missä mennään talouden suhteen ja mikä on kestävää taloudenpitoa. Suluissa yli varojen eläminen, makea elämän laskun maksu ynnä muu, kyllä te tiedätte. Oma tilanteeni ei ole vielä paha, mutta kun salkkuun alkaa kertymään summaa, jota ei säästötilillä ole koskaan nähty, tarvitaan 500 miehiä vastaamaan, miksi ei laitettaisi parempaa soutuvenettä.
Parhaimmillaan tästä seurasi valtava vyöry uusia kuuntelijoita ja pahimmillaankin vain avioeroja. Smiley. Nimimerkki rakkautta tai rautalankaa. Ja tähän oikeastaan niin voi todeta, että jos kelaa tätä Rahapodin rosteria noin 9 kuukautta takaperin, niin sieltä alkaa tulee sellaisia jaksoja, jotka maalailee, kertoo vähän niin kuin siitä, että mitä nyt tapahtuu. Hyvissä ajoin onneksi oltiin puhumassa stagflaatioista ja inflaatioista ja vaikka mistä. Ja sieltä on niin kuin hyvä aloittaa, totta kai. Mutta sanotaanko näin, että tässäkin pätee ehkä se niin kuin päällimmäinen viisaus, niin kyse on siitä, että tällaisella niin kuin pitkäjänteisellä säästämisellä, kustannustehokkaalla säästämisellä, niin siinä ajetaan tällaisen niin kuin tietyn niin kuin etukäteisennakoimisen perään. Eli jos et sä yhtään ennakoi sun omaa rahan käyttöä, niin siinä käy sit niin, että loppupeleissä sä et sit muuta ajattelekaan kuin sitä, että miten sä saat rahat riittämään. Ja nyt jos ollaan tällaisessa tilanteessa, missä maailma on menossa historiallisen synkkään paikkaan, niin ehkä tämä on nyt just se vihoviimeinen hetki, milloin kannattaa hankkia mitään ylimääräistä siis sillä tavalla. Onko sun tipsi, että sä pakotat nyt sen puolison kuuntelemaan 9 kuukauden takaisin Rahapodijaksoja? No, vaikka niinkin. Ja pointtihan ei ole nyt niin kuin siis ylipäätänsä se, että jos meillä on langoilla joku keskeltä vähän vasemmalla oleva kuuntelija eksynyt tänne näin meitä kuuntelemaan, niin pointtihan ei ole se, että rahaa hankitaan sitä varten, että olisi mahdollisimman paljon bling-blingiä ja kiiltäviä autoja ja paljaita rintoja ja pulveria nenässä, vaan raha, niin kuin tällaista fiksua rahan käyttöähän harrastetaan niin kuin sen takia vain ja ainoastaan, että sulla olisi elämässäsi valintoja. Että et sä oo niin kuin veitsikurkulla tai ihan niin kuin piripinnassa, että pärjääkö kuun loppuun asti. Ja tällainen ennakoiminen on niin kuin siihen, tämä niin kuin pohjautuu tähän näin, että sä järkkäät itsellesi enemmän valintoja elämääsi. Että sä voit sanoa pomolle, että sayonara, että mä en nyt enää jaksa tätä rääkkäämistä, tai sä voit lähteä jonnekin retriitille istumaan jonkun pölkyn päähän vuoden päivät tai mitä ikinä. Et sä voit niinku ylipäätänsä elämässäsi tehdä asioita ja sitten miksei. Ai repäistä tarvittaessa. Niin ja sitten miksei myöskin niinku ajatella näin, että jos elämä koettelee, siis sulla oma yksityinen elämä koettelee, niin voi vetää vähän släkkiä johonkin kohtaan. Tai sitten jos maailman elämä koettelee niin kuin hyvin suurella todennäköisyydellä nyt näyttäisi kohta koettelevan, niin on sitten mistä ottaa. Että et sä on niitä ensimmäisiä, jotka joutuu perheessä kanssa niin kuin oikeasti sellaisiin tilanteisiin, missä sä et halua olla. Ja nyt sitten jotkut sanoo, että no mitä ihmettä, että inflaatio laukkaa 8%, että niin kannattaako nyt pitää käteistä. No eihän se optimaalista ole missään tapauksessa, mutta yhtä lailla niin mä sanoisin näin, että nyt tästä hetkestä 6 kuukautta eteenpäin, niin se voi ainakin olla hyvä katsoa, järkätä vähän niin kuin taistelukassaa siihen pisteeseen, koska talvesta ei tosiaankaan tiedä. Ja kun me sinne päästään, niin sitten tiedetään paremmin. Ja siihen tulevaan talven on turha mennä vähän niin kuin marssien sotaan. Kaikki vaaramerkit ja liput ja henkselit ja pillit soi tällä hetkellä. Että Saksassa futurikauppaa Saksan sähköhinnastahan tehdään jo jossain 500 sentissä kilowattitunnilta. Että joo, eikö niin? Tässä kannattaa niin kuin vähän nyt suomalaisittain, kun me nyt ollaan sellainen kansa, joka yleensä pärjää, niin tämä on nyt se hetki. Vähän sä kyllä rönsyilet, jos tämä sun puhe oli tarkoitettu suoraan sille puolisolle, joka ihmettelee, että mitä tässä tapahtuu. Että miksei me nyt upgradeata uutta soutuvenettä. Että pitäisi joku sellainen konkreettinen homma, että minkä takia nyt se hänen puolisonsa tekee näin ja on tämmöinen pihiskotti, niin. eikä hän kuuntele häntä ja hänellä on hyviä ideoita. Hän on nyt googlannut
että millainen soutuvene pitäisi uusia, niin pitäisi olla joku se polku tässä, että miksi edetä näin. Eli nyt jos ei osteta sitä soutuvenettä nytten, 10 vuoden päästä se ei ole soutuvene, se on muskelivene. Tai sitten 30 vuoden päästä se potti, niin se onkin sellainen avomerivene. Sä siirrät sitä kulutusta sinne. Tai sitten toisinpäin. Sä voit ostaa sen saman soutuveneen puoleen hintaan vuoden kuluttua. Ja se nyt vaan on tyhmää maksaa liikaa. Siis se pointti on se, että niin kuin nyt tosiaan niin kuin kohta nähdään, että miten tässä käy. Et tulee ostajamarkkinat ja ne, kenellä on massit valmiina, niin ne pystyy reagoimaan. Joo. Eli sulla on 2 vaihtoehtoa tähän, mutta älä tee sitä nytten, niinkö? No vähän niin kuin näin, mutta sitten toisaalta tämä hetki on oikeasti ihan sairaan vaikea. Koska niin kuin toisaalta sun ei pitäisi niin kuin säilyttää niin kuin käteistä ihan hirveästi, koska inflaatio. Ja sitten taas, no miten sä suojerot inflaatiosta? No inflaatiolta, no sitten on taas reaaliomaisuus. Eli just niin kuin tällaiset välttämättömät hyödykkeet. Ja jos soutuvene nyt on välttämätön hyödyke, niin se tarkoittaa itse asiassa sitä, että kun rahan arvo laskee, niin sen rahallinen nimellisarvo nousee. Tämä ei ole niin kuin sillä tavalla ihan hirveän yksinkertaista, mutta No mieti nyt, hei, se puoliso, joka haluaa se soutuveneen, niin. Hän on nyt tämmöinen jolotyyppi. You live only once. No, joo. Et nyt pitäisi kaikki saada nyt ja heti, ja naapurillakin on, kaveri on tehnyt IG-päivityksiä, heilläkin on, miksei meillä ole. Ja sitten se toinen puoliso, joka on kiinnostunut tästä sijoittamisesta, se rupeaa puhumaan näistä inflaatioista. Ja joka ilta, kun voisi katsoa jotain romanttista komediaa, niin hän kattelee jotain pädiltä jotain osakekursseja ja mutristelee suuta ja hinkkaa sitä Exceliä siellä, missä on se perheen tulot ja menot ja miettii näitä. Niin nyt pitäisi jotenkin nyt päästä siihen ajatusmaailmaan mukaan, että tämä sun puoliso, se ei ole niinku täys urpo, vaan se oikeasti tekee niinku järkeviä juttuja tämän rahankäytön takia, että nyt ei ole aika blastaa kaikkea sisään. Niin. Se on vaikeaa, se on vaikeaa. Se on äärimmäisen vaikeaa ja just eilen juttelin jonkun kanssa, niin puhuttiin siitä, että tavallaan niin kuin, siis sellaiset hyödykkeet, jotka kiinnostaa sellaisia niin kuin sitä prosenttia Suomen väestöstä, jossa nyt ei, niin kuin, tai ei nyt hirveästi heikkauta se, että jos sähköhinnat 10-kertaistuu, niin ottaa se nyt vähän noppiin, mutta so what. Niin sellaisten niin kuin esimerkiksi, no sellaiset hyödykkeet, niin niiden hinta todennäköisesti pysyy, säilyy, vuokraamismahdollisuudet on samat, YM. Mutta sitten on se niin kuin iso niin kuin se keskivaihe, joka on sellaista niin kuin keskituloisen suomalaisen niin kuin tällaista hurlumheitä, niin sellaisten niin kuin tavaroiden niin kuin hinta saattaa hyvinkin laskea, vaikka inflaatio nousee. Ja sitten on viimeisen hännän päässä niin on niin kuin tällaiset välttämättömyydet, siis mitä ilman sä et pysty elämään. Niin kuin, mitä kaupasta ostetaan päivittäin? No mitä kaupasta ostetaan päivittäin. Ja siis niin kuin lähtökohtaisesti niin kuin ruoka, vesi, energia, siis tällaiset asiat. Ja tästä voi nyt sitten ehkä jotain päätellä. Mä en sano, en kehota sillä tavalla ketään nyt miettimään dollaria sen enempää, mutta että jos miettii tätä Yhdysvaltain ja jos lähdetään siitä, että länsimaat menee niin kuin syvään mustaan paikkaan ja vaikka inflaatio vähän hilliintyykin, niin siis tämä niin kuin syvä musta paikka syntyy siitä, että keskituloisten ostovoima on tällä hetkellä niin kuin vapaassa pudotuksessa Yhdysvallassa ja Euroopassa. Eli siis se niin kuin oikeasti se on, niin kuin siitä on lähtenyt pohja pois. Ja sitä ei vielä huomaa. Ja siinä kestää pari vuotta ennen kuin koneen hissitilaukset tyssää, koska se lead time on sellainen. Että siellä rakennetaan vielä niin kuin shopping malleja ympäri maailmaa. Täyttä häkää joka suuntaan. Mutta siinä kestää se jonkun aikansa. Kun joku kysyy, että hei, että yritysten tulokset on ihan tapissa ja kaikki näyttää hyvältä, että mitä ihmettä, että mistä, niin kuin, where's the fire, että niin kuin, come on. Palataan niihin yritysten tuloksiin myöhemmässä vaiheessa tässä, mutta että
se tulipalo lähtee sieltä, että tämä suurin osa kuluttajaryhmästä, keskituloiset, niiltä on lähtenyt jo ostovoima niin kuin tippumaan. Ne niin kuin tippuu, niin kuin se olisi istunut lentokoneen siivellä ja hotellipeissä, sieltä ne on tulossa. Se on niin kuin fakta. Ja sieltä se sitten kestää jonkun aikaa ennen kuin se jalkautuu. Vähän niin kuin valtioneuvoston terveisiä, että nyt ei ole oikea aika ostaa soutuvenettä. No vähän niin. Mennään eteenpäin. Tämä on vaikea juttu. Tämä on vaikea juttu, mutta eikä se tule tällä tavalla yhdellä sormien napsautuksella, vaan se tulee pidempiaikaisesti. Joo. Jos pitäisi lyhyesti määrittää tämä asia, niin keskitä sitä sun kulutusta välttämättömyyksiin tällä hetkellä. Säästä jotain taistelukassaa talvea varten. Ja jos niin nyt puhutaan siis tällaisista tavoista, millä sä pystyt säilyttämään sitä sun rahaa, niin mahdollisesti voi olla idea, että vaihdat eurot dollareiksi, mutta sekin lyhyellä aikavälillä heiluu suuntaan jos toiseen. Sitten kun sun kulutus on joka tapauksessa euroissa, niin ja siinäkin se vähän on myöhässä. vaikea. Siinäkin vähän myöhässä sitten. No se olisi ehkä pitänyt taas se nähdä jossain vaiheessa. No, mä oikeasti, kun katsoo tätä EKP-meininkiä, niin mä uskon, että euro laskee ja se kiihdyttää sen tämän meidän inflaation ihan tappiin, joka tarkoittaa siis käytännössä sitä, että ihan mikä muu valuutta tahansa, niin on parempi kuin euro. No nyt on kyllä pakko siirtyä eteenpäin. Kyllä. Ota Jessen palaute täältä, että hei Miikka ja Martin. Ensinnäkin kiitoksia erittäin paljon Rahapodista. Olen teidän ohjeita noudattanut viime vuodet ja tulevaisuus ei hirvitä lähellekään niin paljon kerrytettyjen säästöjen ja korkokatollisen asuntolainan ansiosta. 2,5-vuotias lapsikin on jo toista vuotta kartuttanut eläkettään sijoittamalla kustannustehokkaisiin indeksirahastoihin. Ching. Sitten asiaan. Olemme vaimonin kanssa molemmat tällä hetkellä työelämässä, mutta vaimolla olisi nyt tarkoitus tehdä alan vaihdos ja lähteä opiskelemaan. Onko tässä maailmantilanteessa järkevää nostaa opintolainaa, jos työssä käyminen opiskelun lisäksi on mahdotonta, vai kannattaako kajota kertyneisiin säästöihin, jotka kuitenkin tällä hetkellä ovat plussalla? Tarkoitus on koettaa selviytyä tekemällä kumpaakaan, mutta jos ja kun hintojen nousu jatkuu, rupeaa käteiskassa kuihtumaan vauhdilla. Kyllä. Tähän maailman hetkeen. Siellä on päästy jo kivasti vauhtiin, mutta nyt olisi tämmöinen niin kuin rytmivaihdos. Kyllä. Ja lyhyt vastaus tähän on se, että nyt kannattaisi realisoida jonkunnäköinen taistelukassa. Ei kaikkea missään tapauksessa, mutta niin kuin sillä tavalla, että tässä nyt ehkä vuoden pari mittainen taistelukassa. Että se lisäraha, mitä tarvitaan vuodeksi tai pariksi vuodeksi, ainakin vuodeksi, niin että se olisi niin kuin olemassa. Se on totta, että siitä lähtee se 8% ostovoimaa tuhkana tuuleen yhdessä vuodessa, mutta siltikin, niin se voisi olla tuoko se mielenrauhaa tähän? Mä ajattelen sen niin päin, joo. Että ei ole yhtään poissuljettu, että tosiaan niin kurssit lähtee tästä tippumaan ja sitten jos ne ei lähde, niin hyvä on, mutta niin kuin sanottu, niin tämä ajoittaminen ei ole sitten kuitenkaan niin kuin ihan helppo juttu ja riski on olemassa, että niin kuin enemmänkin alaspäin, että jos maailmalla tällä hetkellä S&P 500 indeksiä on enemmän shorttina kuin longina, niin kyllä se on nyt merkki siitä, että jotkut muutkin viisaat ajattelee tämän niin päin, että tämä markkina on tulossa enemmänkin alas kuin Okei, sä mietit nyt vähän niin kuin mielenrauhaa ja sitten jos tähän alanvaihdokseen lähdetään opiskeluun, että missä nimessä ei tarvitse keskeyttää sitä. Niin. Rahat loppuu kesken ja nyt joutuu joku panikkiratkaisun tekemään siinä, että jos nyt tekee semmoiset järjestelyt, että se onnistuu, että tulee tiukka opiskelustintti, mutta ei töitä saman aikaan, saadaan se valmiiksi, päästään sitten uuteen alaan kiinni ja siitä homma jatkuu eteenpäin, että tämä siirtymä saadaan varmistettua. Niin. Tässä on ehkä semmoinen juttu, että Suomessa vähän ehkä kaihdetaan tätä velkarahaa, että kyllähän nyt Suomi tukee aika hyvin opiskeluita velkarahalla. Ja tässä ei ollut puhetta siitä, että millaiset ne sotakassat on tällä hetkellä, niin mä olisin ehkä tämmöisen niin kuin hybridivaihtoehdon kannalla, että ottaa osittain sitä, se on kuitenkin valtion takamaa ja suht maltillisesti hinnoiteltuu se opintolainat. Se mikä tässä tapauksessa, kun on niin kuin perhe, siellä on toisella tuloja, niin tämmöiset asumistuet ja tämmöiset, mitkä normaalilla 20-opiskelijalla on käytössä, niin niitä varmaan ei ole tässä, että enemmänkin siitä, että
että jonkinnäköistä tukea näihin opiskeluihin saa. Ja en mäkään kaihtaisi tätä, että nyt jos on oikeasti alanvaihto, se ei kestä 5 vuotta se alanvaihto, että puhutaan nyt siitä, että niin kuin 2-3 vuotta se on paketissa, niin mikä ettet ottaisi jonkin verran lainaa, helpottaa sitä arkea, saisit lyhennettyä sanotaan puolen vuoden tai vuodella sitä opiskelua sitten. Se olisi niin kuin nopeasti paketissa. No, mä olisin ehkä siis myöntäväinen olemaan samaa mieltä, että siis toki siis korot saattaa nousta, mutta niin kauan kuin reaalikorko, eli inflaatio miinus markkinakorko on negatiivinen, tai siis toisinpäin, markkinakorko miinus inflaatio on negatiivinen, niin sä saat tietynlaista vetoapua siihen tilanteeseen. Ja Euroopassa niin EKP on niin kuin, sekaisin moninaistensa niin kuin vastuutteensa ja odotuksiensa kanssa, että todennäköisesti tässä niin kuin torpataan niin kuin euron arvoa ihan kaksin käsin sillä, että annetaan inflaation juosta ja pidetään korot alhaalla. Ehkä viimeisenä vaihtoehtona mä tarjosin tähän, että jos tämä opiskellaan kirjoista, on teoreettinen ala, teoreettinen tutkinto, voiko sen tehdä etänä? Nykyisin monet koulut tarjoavat sitä mahdollisuutta, että niitä lähiopiskelupäiviä on todella vähän. Eli työn ohessa vanha työ, opiskelu siihen päälle, se vaatii sitä, että se seuraavat 2 vuotta olisi aika hektistä. Mutta Jesse, sä oot laittanut tämän kysymyksen tänne. Voitko sinä ottaa isompaa roolia siinä, että siellä teidän perheessä, sinä otat sen 2-vuotiaan päivittäiset rutiinit nyt haltuun ja annat sitä tilaa puolisolle nyt ottaa tämä uusi ala haltuun ja opiskella. Joo, tai siis ylipäätänsä, että onko tässä mahdollista järjestää tämä homma niin, että niin kuin kuviot kuitenkin saisi jatkumaan ihan niin kuin olemassa olevilla asumiskuluilla sun muilla. Erittäin hyvä vastaus, Miikka. Joo, tämmöisiä vaihtoehtoja nyt tässä on niinku pyöritelty, mutta toivottavasti Jesse pääsette näillä sitten eteenpäin. Toivottavasti. Sitten seuraava. Hei, pakko laittaa kiitoksia loistavasta jaksosta alkukesästä. Martin käski laittaa muskeliveneet myyntiin. Okei, kerroin vanhemmilleni, että tällaisen vinkin kuulin Rahapodista, että nyt on kuulkaa viimeinen tilaisuus laittaa heidän veneen myyntiin, kun siitä olivat pitkään puhuneet. Että nämä miehet kyllä tietää, mistä puhuu. Myynti-ilmoitus sitten tehtiin siltä istumalta Suomen kesäiseiden ollessa kauneimmillaan ja venehän meni kaupaksi helposti. Terveisin Tiia. Kiitos palautteesta. Mukava kuulla. Pakko sanoa, että kesä suosi. Oli sen verran hyvät kelit, että varmasti veneet meni kaupaksi. Joo, ja jos se nyt oli muskelivene, niin se oli ehkä se viimeinen kesä, jolla sen saa ylipäätänsä myytyä. Mutta ainakin siellä päin saaresta, missä me pyörittiin, niin Bensiksen pitäjät oli aika äimänkäkenää, että ilmeisesti siis ihan oikeasti siis polttonesteiden hinnan korkea piikki just kesäkuukausina oli vähentänyt sitä menekkiä niin kuin 3/3 tai jopa puolella, riippuen vähän missä sun bensis oli. No aikamoisia muutoksia kyllä. Joo, siis edellisiin vuoteen nähden. Jes, mä poimin tästä seuraavan. Tää Jukalta. Joo. Hei, ymmärtäisin, että inflaation jonkinlainen ketjureaktio siitä, että joidenkin raaka-aineiden, palveluiden, työvoiman tai muun syyn niukkuuden vuoksi hinnat kohoavat ja ketjureaktiona valuvat kaikkialle. Olen kuullut puhuttavan kustannusinflaatiosta. Voiko inflaatio olla muunkinlaista kuin kustannusinflaatio? Sellaista ihan vain kepillä aletaan kokeilla jäätä ja nostaa hintoja ilman kustannuspaineita. Yhtenä pienen esimerkkinä mainitsen juuston, jota hetki sitten nostimme hintaan 4,15 €. Nyt tuo juusto maksaa 5,65 €. Hinnan nousu on jotain 36 pinnaa. Tietämättä faktoja on aivan mahdotonta ymmärtää, että energian hinnan nousu olisi vaikuttanut juuston hintaan tuollaisella hintapaineella. Kysymykseni pointti on se, että onko tällaisessa inflaatiohypessä ja Venäjän sota Ukrainassa vaikuttaa siihen, että kauppa nostaa hintoja ihan urakalla, kun mitään hinnan nousua ei tarvitse erikseen perustella. Nyt vaan aletaan palaa ja nostellaan. Tässä Kotosalla sanoin alkukesästä, että kyllä kiinnostaa nähdä keskusliikkeiden osavuosikatsaukset. Äskettäin luin, että Kesko julkaisi ennätyksellisen tuloksen. Eikö se jotenkin vahvista tätä epäilyä hintojen noston urakoinnista? Tämmöinen käytännön koettu inflaatio, eli lempijuusto. Aikaisemmin sä sait sitä pikkusen yli 4 egellä ja nyt joutuu kaivaa syvältä taskusta melkein 6 egeä. Tämä on oikeasti hieno esimerkki siitä, että
siis inflaatio on paljon siis perustuu myöskin odotuksiin. Että on niin kuin siis talouteen syntyy pullonkauloja, jotka tarkoittaa, että jotain tiettyjä hyödykkeitä on vaikea saada kysyntään nähden ja näin ollen hinnat lähtee nousemaan. Ja sitten kun lasketaan tällaisia virallisia inflaatiolukuja, missä on tietynlainen kori erilaisia hyödykkeitä, siis tällaisia arkihyödykkeitä, mistä voidaan päätellä, että missä mennään elinkustannustason osalta, siellähän ne niin kuin heijastuu. Ja totta kai sitten, kun rahaa ostaa vähemmän, niin myöskin ne niin kuin tavallaan asiat ja hyödykkeet, jotka ei suoranaisesti ole kytköksissä niin kuin nouseviin kustannuksiin, niin totta kai rahan arvo tavallaan laskee, niin kyllähän siellä sitten aletaan nostaa hintoja kaiken mahdollisten tuotteiden ja palveluiden osalta ihan vain sen takia, että se rahan arvo laskee. Sitähän se inflaatio on. Se, mitä 10 € osti vuodenvaihteessa 2021-2022, niin se ehkä ostaa enää 8 € edestä seuraavan vuoden vaihteessa. Että kyllä se näin on ja silloinhan se tavallaan tulee perässä. Ja tässä se riski just on, että tässä syntyy sellainen kujanjuoksu, että kulut nousee siellä täällä, synnyttää perushyödykkeiden hintoja, joka johtaa siihen, että eurot ostaa vähemmän ja sitten siellä aletaan nostaa kaikkien muidenkin hyödykkeiden hintoja. Ja sitten sä alat pyytää lisää palkkaa vaatimaan, että hei, että inflaatio, niin sen takia mä tarvitsen lisää fyrkkaa. Mäkin sain 6% palkanalennuksen tälle vuodelle ja sitten kun sitä palkkaa tulee ikkunasta ja ovista, niin sitten taas on varaa niin kuin nostattaa hintoja. Ja tämä spiraali, tämä ei ole ihan helppo pysäyttää. Että tässä syntyy tällainen niin kuin talouteen, tällainen kujanjuoksu, missä kustannukset ja tulot oskaloi niin kuin milloin mihinkin suuntaan vetäen sitä, alentaen rahan arvoa kiihtyvään tahtiin. Pitää myös ymmärtää, että inflaatio ei ole mikään tämmöinen luonnonvakio. Eli nyt me ollaan puhuttu 8% inflaatiosta, joka on niin kuin viimeisin luku, mikä on tämmöisellä hyödyke kautta palvelukorilla mitattu. Mutta onhan joku kuluttaja, jolla se saattaa olla tällä hetkellä inflaatio 0. Hänen kulutuksensa suuntautuu ihan täysin semmoisiin asioihin, joissa ei ole ollut näitä hinnannousuja, kun taas se toinen, sanotaan nyt, me puhuttiin ääriesimerkki sähkölämmitteisestä omakotitaloista. Tämän kaverin inflaatio voi olla 100% tällä hetkellä. Joo, siis sähkölämmitteinen omakotitalo ja sitten 100 kilsaa töihin niin kuin bensa-autolla, niin, moido. Se voi olla 100%. Mutta silloin kun pandemia alkoi, niin aluksi ei oikeastaan ollut tämmöistä kustannusinflaatio. Siinä oli vähän kysyntäinflaatio, eli sirupula. Tiettyjä asioita ei pystytty tuottaa samanlaisia määriä, mitä kysyttiin, eli 100 tyyppiä pystyttiin tuottaa 50, niin osa porukasta oli valmis maksaa siitä enemmän. Ja ne firmat käytti sitä hyväkseen sitten, että voidaan vaan tämä tuottaa, mutta nämä nyt maksaa enemmän, että ketkä käsi ylös, ketkä maksaa tämän sitten. Et silloin oli tämmöistä kysyntäinflaatiota. Ja nyt taas sitten tässä kun ollaan tästä talous avattu, mutta nämä Venäjän sota etenkin eskaloi taas tätä kustannusinflaatiokriisiä tässä. Eli energia, joka vaikuttaa logistiikkaan, joka vaikuttaa sitten tuottajahintoihin ja jota kautta sitten nyt se koettu inflaatio nyt siellä kaupan hyllyllä, sen juuston hinta nousee. Mutta totta kai firmathan ottaa aina niin paljon rahaa tuotteistaan kuin vaan pystyy ja sen kilpailu määrittää sitten. Ja tässä inflaatiokierteessä, kun kaikki hinnat nousee ja ehkä kuluttajan valppaus heikkenee, että okei, kahvi ei maksakaan 2 €, se onkin 3 €, selvä. No sitten taas joku toinen asia on niin kuin 4 €, se onkin 6 €, niin eihän jokaisen asian hinta on noussut, mutta nyt vähän testataan kepillä jäätä erinäisten toimijoiden osalta sitten, että mitä porukka on valmis maksamaan näistä asioista. Hyvä myös muistaa yritystasolla niin kuin esimerkiksi sitä, että jos inflaation myötä niin kuin voi näyttää sieltä, että yritysten tulos rokkaa, että hitto soikoon, että niin kuin kauttaaltaan niin
jengin top line, eli liikevaihto on kasvanut 8% ja se on valunut suoraan niin kuin koko kustannusrakenteesta läpi ja tulee sinne viimeiselle sivulle, että niin kuin suhteellisesti. Kustannukset tosiaankin nousee, mutta toisaalta liikevaihtokin on noussut, niin näillähän menee hyvin. Mutta sitten täytyy muistaa, että jos se tulos on parantunut 8% sen 1 vuoden aikana, niin siinä on poljettu paikallaan. Niin silloin on poljettu paikallaan. Ei ole tapahtunut siis oikeasti yhtään mitään. Ja näin ollen, tässä on myöskin tällainen niin kuin tavallaan yritysten tuloksentekoharha, että 8% tuloksesta on nyt vain sitä, että poljetaan paikallaan. Niin se rima, mikä pitää ylittää, niin se on nyt noussut tässä vuodessa todella korkealle. Kyllä. Ja sitten niin myöskin sellainen huomio, mä heitän tämän niin kuin kuulijoille tällaiseksi kompakysymykseksi, että mikä on parempi? Yritys, joka toimii IT-alalla, missä ei ole niin kuin toimitusketjuja, ei ole varastoja, ei ole niin kuin mitään tällaista, joka niin kuin varsinaisesti maksaa, vaan kun siellä on vaan niin kuin ihmisten aivot koodaamassa ja tehdään alustaa ja bittejä näin. Eli ei-inflatorinen niin kuin toimiala, missä siis tätä inflaatiota ei ole. Niin onko tällainen yritys, liiketoiminta parempi tällaisessa inflatorisessa ympäristössä, missä inflaatio on se 8%, kuin sellainen toimiala, missä se inflaatio siinä bisneksessä on niin kuin huitelee jossain 30-40% paikkeilla. Mä ajattelen niin kuin näin. Jos tämä toimiala, IT-toimiala, jossa ei ole inflaatiota, niin siellä jos liiketoiminta 1 vuoden ajan pyörii ihan paikoillaan, niin sehän tarkoittaa, että sen liikevaihto ja tulos pieneni just 8%. Ihan vaan, siis kaikki muu pysyy samana. Vain tämä inflaatio on päällä ja kaikki muu pysyy samana. Kaikki niin kun, seuraavan vuoden tulos on täysin sama kuin edellisen vuoden tulos. Se tarkoittaa, että sillä menee huonosti. Entä sitten sellainen yritys, joka kulkee tämän inflaation keihään kärjessä? Aallonharjalla, ratsastaa siellä Aallonharjalla. Aallonharjalla, niin. Jossa inflaatio on 30-40%. Niin sen topline nousee 30-40%, sen kustannukset nousee 30-40%, mutta sen loppuviivallekin tulee enemmän euroja. Et kumpi on parempi? Mä jätän tämän kysymyksen niin kuin auki. Sä oot kuin Reni, sä jätät cliffhangerin tähän nyt. Mä jätän tähän cliffhangerin, koska mä itsekään tiedä vastausta, mutta sä haluat palata tähän topikkiin. Mä haluan ehkä palata tähän topikkiin. Mennään eteenpäin. Joo, ota sä siitä seuraava. Moi! Ajatellaan vähän boksin ulkopuolelta ja isosti. Valtio ottaa lainaa 1000 miljardia 100 vuoden takaisinmaksulla ja varmaan kohta taas nollakorolla. Toivottavasti. Pahoin pelkään, että ei, mutta että toivotaan näin. Rahat, tai ainakin tässä esimerkiksi lähdetään tästä. Rahat sitten lainataan eläkeyhtiöille nollakorolla. Siis ne otti sen lainan 1000 miljardia 100 vuodeksi nollakorolla ja sitten ne rahat lainataan eläkeyhtiöille nollakorolla. Samalla voitaisiin kaikki yhteishyödylliset yhteisöt laittaa verolle. No tämä on besides the point. Eläkeyhtiöt, jotka sai siis tämän rahan, sijoittavat tuon summan ja saavat niistä esimerkiksi 3,2% osinkoja. En nyt laske muita tuottoja mukaan. Osinkoina tuo summa tuottaisi 32 miljardia vuodessa. Tästä veroihin menisi 6,4 miljardia, eli valtiolle tuloja, 10 miljardia lainalyhennyksiin. No niitäkään ei varsinaisesti ole, mutta joo, laskennallisesti näin. Ja loput 15,6 miljardia per vuosi jäisivät eläkeyhtiöille. Nykyisin eläkeyhtiöt vievät palkasta sen 24,4% ja saavat siitä tuloja noin 15 miljardia vuodessa. Eli se tehtäisiin tällainen puluveivaus ja tosiaan palkasta ei tarvitsisi enää maksaa neljännestä tai palkkakulusta, työnantajalle koituvasta palkkakulusta, niin neljännes ei olisikaan enää tätä meidän eläkejärjestelmän ylläpitokustannusta. Niin kuin hän tässä toteaa, että tätä ei enää tarvitsisi tulevaisuudessa maksaa, vaan tuon verran voitaisiin pienentää noita palkkatuloista maksettavia veroja. Tämä siis nostaisi työntekijän nettotuloja 7-8% ja pienentäisi myös työnantajan palkkamenoja, jolloin palkkaaminenkin helpottuisi.
Tulisi samalla boostattua taloutta paranevien palkkojen ja pienenevien palkkakulujen ansiosta ja lisättyä valtion tuloja, joilla voitaisiin maksella noita nykyisiä lainoja pois. Onnistuuko tällainen? Terveisiin Antti. Pakko sanoa heti kommenttina tähän, niin tämä on hyvää out of the box pohdintaa. Mä dikkasin tästä. Eikö? Juuri näin. Ja siis vuosi sitten tosiaan niin oltaisiin vielä ehkä saatu se, en mä tiedä 1000 miljardista, mutta niin kuin isolla ja rahaa valtio olisi laskenut liikkeeseen tällaisia lainoja, että tässä on tällainen 100 miljardin laina ja laskenut sen liikkeelle, maksetaan takaisin 100 vuoden kuluttua ja olisi saanut sen 100 miljardia siinä saman tien ja sehän on diskontopaperi, että valtio ei tarvitse tehdä mitään sen 100 vuoden aikana. Se pitää vaan maksaa takaisin sitten 100 vuoden kuluttua. Mutta 100 vuodessa voisi kuvitella, että voisi saada niille rahoille jonkunnäköistä tuottoa, kuten esimerkiksi tässä esimerkissä. Mutta ei tässä ole mitään muttia. Tämä on ihan toteuttamiskelpoinen suunnitelma. Että ei muuta kuin valtiokonttori vaan laskemaan paperi ulos. Nykyisessä korkean inflaation taloudessa tämä kiihdyttäisi kuitenkin inflaatiota. Investoinnit tuottavuuden kasvuun. Siis tämähän on se ongelma. Meillä on inflaatio, joka laukkaa, koska me ei pystytä tuottaa asioita ja koska hinnat nousee. Investoinnit tuottavuuden kasvuun, eli siihen me oikeasti pystytään tuottaa enemmän vähemmällä, voisi toimia. Eli just tämä, mistä mekin ollaan puhuttu vuosi sitten takaperin, että mennään maailmalle, haetaan kirjallisia sopimuksia, että hei, että jos me täytetään teidän määrät unet, niin millä te teette suoran sijoituksen Suomeen, investoinnin johonkin akkutehtaaseen tai johonkin muuhun, niin sitten näitä pitäisi kerätä maailmalta sen 100 miljardin edestä ja sitten ottaa lainaa ja sijoittaa sellaiseen, että tämä toivellista täyttyy ja sitten totta kai poliittisia lakipykäliä pitäisi muuttaa sillä tavalla, että bisneksen tekeminen Suomessa olisi sujuvampaa. Niin tämä voisi toimia, mutta pelkästään se, että lisätään rahaa talouteen, se on niin kuin inflatorinen. Sitten jos mietitään näin, että EU-tasolla tai emu-aluetasolla, itse asiassa tässä päästään nyt tähän tosi hyvään out of the box ajatteluun, että okei, että otetaan se 1000 miljardia. Suomi ottaa sen 1000 miljardia. Ajatellaan, että me saadaan tämä myytyä markkinoille niin lähestulkoon kuin mitään ei olisi. Totta kai saadaan. Joku sijoittaja voisi olla vähän huolissaan siitä meidän takaisinmaksukyvystä, mutta jos tehtäisiin näin, silloin me olisi niin kuin kaikista ylivelkaantunein maa Euroopassa, ja jos me investointaisiin tämä raha johonkin järkevään, niin nämä muut maat kannattelisivat, että jos meillä olisi Suomen markka, niin meidän markan arvon menisi heti kellariin. Mutta koska me ollaan osa tällaista isoa porukkaa, jossa kaikki yrittää vähän niin kuin vetää kotiin päin, me otetaan se 1000 miljardin, 2000 miljardin euron laina. Jos me vaan saataisiin se niin kuin järkättyä, nämä muut kannattelee ja me kannattelee siis tämän euron rahan arvoa ja me pystyttäisiin hyötymään siitä. Ja tällainen moral hazardhan on se, joka on se sisään rakennettu tähän euromaailmaan. Mutta samalla me tiedetään tämän gamein säännöt. Meidän pitäisi ottaa ne rusinat pullasta. Ja jos mä tarkastelen tätä vähän eri näkökulmasta, eli eihän täällä tarvitsisi mitään rakenteellisia uudistuksia edes tehdä. Otettaisiin tämä vehikkeli vaan käyttöön. 1000 miljardia, se on vähän samanlainen potti kuin Norjan öljyrahasto tällä hetkellä. Meillä on tämmöinen synteettinen Norjan öljyrahasto täällä. Kyllä. Otetaan se käyttöön, voidaan poistaa sitten nämä eläkemaksut kokonaan, koska tämä vehikkeli syöttää niitä eläkemaksuja ihmisten tilalle. Ihmiset sais palkankorotuksen tässä. Ihan se niinku saman tien, kun se otettaisiin käyttöön, Kyllä. se tulisi näin. Tarkoittaa sitä, että ihmisillä olisi paljon enemmän pätäkkää käyttää, niitä dynaamisia vaikutuksia täällä taloudesta tulisi varmaan paljon enemmän. Siellä ostettaisiin niitä muskeliveneitä, käytettäisiin, niinku matkusteltaisiin, rakennettaisiin. Kaikki tapahtuisi paljon enemmän täällä Suomessa, ja verotulotkin valtiolle, mitä tässä ei ole laskeskeltu ollenkaan, voisi nousta aika reippaasti. Eli periaatteessa tämä voisi olla sellainen niinku kasvupurske, mitä Suomi on pitkään venannut, mutta totta kai tässä nostetaan riskitasoa aivan tappiin. Ja
kyse on nyt siitä, että voiko tulla semmoista tilannetta, että nämä 1000 miljardia vaaditaan jossain vaiheessa kesken kaiken takaisin. Se olisi jo pieni ongelma sitten, että jos ne vaadittaisiin. Ei tietenkään. Ei sellaista tilannetta voi tulla. Että jos ne on vaan parkkeerattu tänne Suomen Pankki on ostanut ne ja lainannut sen rahan eläkeyhtiölle siitä eteenpäin, ja tämä vehikkeli toimisi, ja voisi se toimii, että sieltä tulisi sitä tasasta osinkovirtaa, mikä oikeasti sitten maksaisi tämän homman, niin tämä voisi toimia ihan hyvin. Ja voihan olla semmoinen tilanne, että tietyssä tilanteessa kurssit olisi mennyt vaikka 50% ylöspäin. Eli tämä laina olisi 1000, ja meillä olisi 1500 tätä omistusta. Niin sitten päätettäisiin yhtäkkiä, että hei, nyt tehdään semmoinen, että tämä kasinolla tämä toiminta riittää. Maksetaan velat pois, meille jää sen siitä 1500 500, sillä maksaisi jo valtiovelatkin pois, ja valtiolla olisi joku 300 miljoonaa, 350 miljoonaa tämmöistä ylijäämää, ihan niin kuin hokkus-pokkus tullut vaan siitä, että ajoitus oli ihan hemmetin hyvä, kun me tähän lähdettiin. Totta kai ne muut euromaat niin kuin kiristelis hampaita, että ette te nyt tolla tavalla voi täällä tehdä. Mutta hei, visionääriset suomalaiset voi joskus yllättää, että ei olla siellä niin kuin reaktiivisesti siellä häntäpäässä viimeisessä resinassa tulossa sitten, vaan niin kuin, että tässä on euron säännöt, voisi sen näinkin tehdä. No jos mä lähden mukaan tähän nyt, tähän ajatusleikkiin, niin itse asiassa tämähän olisi tehtävissä. Tiedätkö miksi? No. Se periaatteessa se ongelma olisi siinä, että jos me nostetaan se Suomen velkaantuneisuusaste niin kuin 8-kertaiseksi ja jotain tällaista. Että se niin kuin markkinat voisivat tykkää vähän kyttyrää. Mutta meillähän on euroalalla EKP, joka tukee ylivelkaantuneita maita. Me voitaisiin myydä tämä koko paska saman tien suoraan EKPn taseeseen, koska kun me lähdetään tällaista kauppaamaan, niin meidän Suomen valtion korko lähtee niin kuin katosta läpi, se jossain 10%. Mitä tekee EKP? Se tekee kohdennettua outright monetary transactionseja Suomen valtion bondeihin, jotta se korko tulee sieltä 10% alas johonkin, missä se EKP haluaa, että se on. Ja näin ollen EKP joutuu ostamaan sen koko lössin itselleen omaan taseeseen. Ja avot, me saatiin sen markkinoille ja meillä on se 100 miljardia ylimääräistä fyrkkaa, silloin voi tehdä ihan mitä vaan. Ja me ollaan niin kuin etukenossa tässä täydellisessä moraalisessa hazardissa, missä ajetaan kilpaa Euroopan arvoa niin kuin kellariin. Siis, kun me tehdään tämä eka, niin me voitetaan. Sitten kun kaikki muut tulee perässä, Saksa laittaa niin kuin 10 000 miljardia valtiolainaa pihalle, EKP ostaa senkin taseeseensa, niin sitten euron arvo niin kuin, siis dyykkaa ja sitten se on game over. Mutta jos me saadaan se 100 000 miljardia käännettyä dollareiksi heti niin kuin naps yön yli, niin ei siellä ole mitään väliä. Hei, ja huomatkaa, että sitten kun Saksa ottaa sen 10 000 miljardia lainaa ja euron arvo laskee, niin sitten, ja me vaihdettiin se saatu 1000 miljardia dollareiksi, niin mehän voidaan maksaa se laina takaisin saman tien. Juuri näin, hei, tässä on first mover advantage. Se, kuka toimii ekana. Se first mover takes it all advantage. Joo, joku tämän tyyppinen se on. Eli täydellinen, niin kuin, siis rationaalisesti täysin oikein ajateltu asia, moraalisesti täysin ala-arvoinen juttu, mutta hei. No, me luovutaan kansakuntana, yhteinen päätös, luovutaan kansakuntana moraalista, niin me voidaan tämä tehdä. Kyllä. Ja joku voisi sanoa, että jotkut Italiat ja Espanjat ne on luopunut siitä jo. Ne on luopunut siitä jo ajat sitten, mutta ne on nysvänyt. Ne on nysväreitä. Niin, ja nyt me voitaisiin ottaa laakista niin kuin tämä homma niin kuin haltuun, upottaa koko euron arvo kerralla niin kuin Kankkulan kaivoon ja vetää se pisin korsi itsellemme. Mutta se oma maa ensin ajattelu, niin se tosiaan ei ole hyvä. Tässä on ehkä vielä se, että eläkeyhtiöille, mulla ei ihan hirveästi ole luottoa, että ne olisi kuitenkaan se, joiden pitäisi tämä sijoittaa, että sitten me oikeasti tarvittaisiin nyt semmoinen luotettava taho. Ei haittaisi, vaikka me oltaisiin mukana siinä
kolmen hengen nyrkissä, joka tätä 1000 miljardia pyörittäisi. Joo, mutta siis kyllä se jenkkiläinen olisi varmaan hyvä siirtää saman tien yön yli. Se on. Tuplariski ei voi ottaa, että se potti makaa täällä euroalueella, kun tämä saattaa räjähtää. Se tulilanka palaa täällä, niin se ammusvarasto on pakko siirtää tästä vähän kauemmas. Hei, tätä täytyy nyt jatkotyöstää. Kiitos Antti tästä. Joo. Sitten seuraava. Moi. Ensinnäkin kiitos aivan mahtavasta podcastista. Todella mielenkiintoisia aiheita, joita kuuntelee mielellään pitkiäkin pätkiä kerralla. Olen monesti tässä podianne kuunnellessa päätynyt pohtimaan, mitä tässä talouden ja maailmantilanteessa kannattaisi nyt tehdä ylimääräisille rahoille. Tilanteemme on se, että alamme kohta rakentaa taloa ja otamme siis elämämme suurimman lainan. Ajankohta ei varmastikaan ole ideaali, mutta me nyt kuulumme vielä niihin onnekkaisiin, jotka saivat muuttovalmispaketti nimen alle ennen Venäjän hyökkäystä Ukrainaan. Eli tällä nyt edetään. Lopputulos tulee olemaan iso laina, johon voi edes haaveilla korkosuojauksesta vasta vuoden päästä. Ja tässä on suuluiset hinta 2% korkokatolle oli kuukausi sitten 35 tonnia. Eli ihan käsittämättömän iso. Ei tämmöisillä hinnoilla tämmöisiä korkokattoja varmaan otella. Lisäksi meillä on pari sijoitusasuntoa. Ainakin melko tarkkojen ennakkolaskelmien perusteella kuukaudessa tulee perheellemme jäämään noin 2000 euroa käytettäväksi, olettaen, että nämä korkonousut pysyvät ennakoidussa alle 3% luokassa, joko käteissäästöksi, Porinen kuntoilun johdosta aloitettuihin rahastosijoituksiin tai ylimääräisiin lainamaksuihin oman että sijoitusasuntojen osalta. Pallottelen tässä itse monesti, että kannattaisiko sitten vuoden päästä jo vähän isompikorkoisia lainoja yrittää maksaa pois niin pian kuin pystyy, vaiko lyhentää mahdollisimman vähän ja sijoittaa paljon. Nolla korollahan ehdottomasti on kannattanut mieluummin sijoittaa, mutta entäs nytten? Mitäs itse painottaisitte tuon rahan kanssa? Kiitos paljon, jos ehditte ottaa asia pohdintaan ja iloista kesää. Terkuin Riina, mutta pakko sanoa nyt, että iloinen kesä oli tässä, mutta nyt me ehditään vastata tähän Riinan kysymykseen. Ja ikinähän ei ole hyvä aika rakentaa taloa. Aina tulee jotain mörköjä sitten, että on se korko kova tai muuten suhdanteet on semmoisia. Tai sitten jos on korkea suhdanne, että kaikki näyttää aurinkoiselta, kaikki muutkin rakentaa samaan aikaan. Se tarkoittaa sitä, että nämä resurssit, työvoimat, palvelut, niiden hinnassa joutuu sitten, että sun kustannuspuoli saattaa lähteä lapasesti. Että loppupeleissä tässä voi olla ihan hyvä aika rakentaa, jos kaikki muu vähän niin kuin tilttaa samaan aikaan. Kuitenkin se talo on niin pitkäaikainen projekti, että sille nyt on niin merkitystä, että sillä ajankohdalla. Joo, ja vastaus tähän on niin kuin tavallaan se, että kunhan sä pystyt ylläpitämään asuntolainojesi kustannuksia, mitä sulle siunautuu siitä, että korot nousee, niin kauan kuin tämä reaalikorko, eli markkinakorko tai sun asuntolainakorko miinus inflaatio, niin kauan kuin se on negatiivinen, niin sä hyödyt tässä. Et se ongelma tulee siinä vaiheessa, että jos korko nousee 3%, viitekorko nousee 3%, 5%, niin meneekö sitten tämä himmeli niin kuin puhki. Ja se on se riski, mitä tuossa kannattaa niin kuin tavallaan pohdiskella ja laskeskella, koska siinä vaiheessa, jossain vaiheessa se himmeli loppuu toimimasta. Ja siinä vaiheessa, kun se loppuu toimimasta, niin on todennäköistä, että asunnosta ei saa enää yhtään mitään, koska siellä on kaikki jonoksasti yrittää päästä niin kuin liian kalliiksi muodostuneista asuntolainoistaan eroa myymällä sitä omaa kämppää. Ja tämä on niin kuin tavallaan tämä niin kuin pähkinänkuoressa tämän Riinan niin kuin keissi, että joo, niin kauan kun markkinakorko on miinus inflaation negatiivinen luku, ja sä pystyt siis hoitamaan lainanhoitokulut, vähintään korot, mutta mielellään niin kun, lyhennykset tietenkin, mutta vähintään korot, niin fine. Silloin sä taat vetoapua inflaatiosta, rahan arvo laskee. Niin surffaat vaan siellä harjalla sitten. Niin, että sanotaan, että jos inflaatio on 8%, sä odotat 5 vuotta ja korko on 2%, se tarkoittaa, että sulla on niin kuin 6% negatiivinen reaalikorko, niin 5 vuodessa sulta menee 1/4 siitä lainan määrästä tuhkana tuuleen, eli sen arvo vaan laskee 1/4. Nyt on aika epätodennäköistä, että
korko, tai siis inflaatio pysyy ja reaaliinflaatio pysyy näin negatiivisena näin tasaisesti niin kuin seuraavat 5 vuotta, mutta ei sekään nyt ole mahdotonta. Mutta että se kysymys ja se ydin tässä hommassa on se, että niin kauan kuin reaalikorko on negatiivinen, niin sä voitat. Tärkeintä on se, että miten pitkälle sä pystyt hoitamaan lainanhoitokuluja ja siinä niin kuin tätä korkokulua, koska sitten jos sä et enää pysty niitä korkoja maksamaan, niin sun täytyy myydä se kämppä ja siinä vaiheessa sä et saa kämpästä puoliakaan, eli se markkina on todennäköisesti ihan gone. Ja mä ehkä tekisin niin, että mä hakisin ennakkoon, ja tämä on nyt ehkä, että niin kuin tavallaan vähentäisin sitä lyhentämisen määrää, kasaisin nyt, kun vielä pystyy sitä taistelukassaa, joka tosiaan niin kuin hupenee sen 8% ostovoimaltaan vuodessa, mutta niin kuin jossain määrin, tämä on niin kuin pohdinnan paikka, että sä pystyt niin kuin tavallaan sitten, jos iskee se niin kuin korkopiikki jossain kohtaa, niin sä pääset sen 2, 3, 4 kuukauden yli tällä taistelukassalla niin, että sä et joudu myymään siinä kohtaa sitä sun kämppääsi. Koska se korko pitää pystyä maksamaan, jos et sä ole maksanut korkoa 3 kuukauteen, niin se on sille selvä. Sitten se on pankin kämppä ja sä saat muuttaa ainakin muualla. Se, mitä mä itse tulkitsen tätä, että pari sijoituskämppää, niistä saa tasasta kassavirtaa, se on hyvä juttu. Se tasapainottaa aika kivasti sitä, että tässä on varmaan molemmat ja niihin se inflaatiopykälä käyttöön. Joo. Että sä pystyt nostaa sitä vuokraa vuosittain. Totta kai tässä kuviossa on niin kuin isosti pankkilainaa kämppiin. Eli hyvät suhteet pankkiin ja etukäteen vähän katsottu sitä, että varsinkin jos tulee niitä tilanteita, että tarvitsisi tätä lyhennysvapaata, että sitä on saatavilla sekä niihin sijoituskämppiin että sitten tähän niin kuin valmistuvaan omakotitaloon. Eli jos on joku tilanne, että tarvii puoleksi vuodeksi, jopa 2 vuodeksi joku erikoisjärjestely, että haluaisi vaan niitä pelkkiä korkoja maksaa, niin se onnistuu. Silloin mä näen, että tässä on erittäin paljon tämmöistä niin kuin liikkumavaraa, eikä välttämättä tuommoisella korkokattosuojaukselle ole niinkään tarvetta, varsinkin kun se on niin törkeä hintainen. Se on nyt niin kallista. Se on nyt niin kallista, että nyt meni vähän juna siitä. Kyllä. Että se pitää hoitaa tämä suojaus muilla tavoin, mutta mun mielestä tilanne on ihan valoisa tällä hetkellä, että tässä ei olla nyt ihan vain yksi töissä ja kaikki rahat on jo niin kuin pistetty siihen rakennusprojektiin. Et nyt vaan katsoo, että se rakennusprojekti menee nopeasti maaliin, missä ikinä asutte, pääsette siitä vuokralta eroon, pääsette muuttamaan tänne ja nämä 2 sijoituskämppää ja tämä, niin homma kunnolla vaan pyörimään, niin kyllä se siitä menee. Joo, ja ehkä just tällaisia erinäisiä, niin kuin yrittäisin vaan minimoida sitä kaikkia riskejä siltä lainanhoitokyvyn kannalta, että jos jompikumpi saa kenkää, niin on joku tällainen niin kuin pankilta siinä lainaa päällä, mä en muista miksi sitä kutsutaan, mutta on olemassa tällaisia vakuutuksia. Niin lisäsuojia siihen, joo. Lisäsuojia, että mä ottaisin ne lisäsuojat tähän, niin kuin, koska ne ei ole nyt ollut inflaatiosta kiinni vielä. Mutta jos tämä talous menee niin kuin Kankkulan kaivoon, niin se on ihan epätodennäköistä, että meillä alkaa olla niin kuin työttömiä taas niin kuin senkin edestä ja työttömyyttä, jolloin siis tämän tyyppisiä vakuutuksia kannattaa ottaa. Ja kaikki mitä nyt mieleen tulee, niin kun laittaa kaiken effortin siihen, että maksimoi todennäköisyyden sille, että pystyy hoitamaan niitä lainoja, koska se pankin ymmärrys siinä vaiheessa, kun pankki on itse menossa nurin, se on minimaalista. Et se mustaa valkoiselle, että sä saat tarvittaessa vuoden päivät lyhennysvapaata tai mitä ikinä nyt, ja että se soppari sanoo, että tämä on ikuinen sopimus, että tämä on ikuisesti voimassa, niin että sä pystyt taistelemaan siitä, että sä et joudu niin kuin realisoimaan sun kämppiä siinä vaiheessa, kun niiden hinnoista on pohja lähtenyt alta. Sehän, mikä tukee siis asuntojen hintatasoa, niin on toki se, että ne on reaaliomaisuutta ja siinä vaiheessa, kun euron arvo alenee ja inflaatio rokkaa, niin niiden hinnathan niin kuin periaatteessa niissä on nousupainetta, nimellistä nousupainetta, mutta että jos tosiaan korko yhtäkkiä lähtee niin kuin laukalle ja yhtäkkiä rykäsee johonkin 3% se viitekorko, niin se on helposti sellainen tilanne, että se on se herkempi asia, se joka niin kuin saa sitten kuitenkin jengin aika lailla liriin ja silloin se tilanne ehkä vetää sen pisimmän korren näiden 2 voiman
kesken. Joo, eli kämppä valmiiksi ja 3-5 vuoteen tiukkaa taloudenpitoa, niin sit se rupeaa helpottaa. Yes. Ja nyt sitten viimeinen. Jakso vähän venyy, mutta viimeinen kyssäri. Moi Martin ja Miikka. Kiitos väsymättömästä työstänne Rahapodin podcastiin liittyen. Kiitos. Teitä vartenhan me tätä tehdään. Jottei ohjelman sisältö menisi liian synkäksi, olisiko mahdollista keskittyä yhden jakson verran Suomen saatuihin uusiin investointeihin? Näitähän on kuitenkin edelleen saatu ja tullaan saamaan. Tässä uutinen jälleen yhdestä. Itse toimin tiiviisti Suomen teollisuuden sektorilla ja kaikki asiat eivät ole aivan niin synkkiä, miltä julkinen keskustelu välillä näyttäytyy. Esko Ahoa lainaten, meillä on kyllä aikaa istua tehtaiden hautajaisia, mutta ei uusien harjakkaisissa. FutuCast podcasti numero 185 vuodelta 2021. Ja tosiaan teollisuuden aineelliset investoinnit ovat kääntyneet Suomessa selvään nousuun. Itse asiassa koronavuotena 2020, jolloin kone- ja laiteinvestointien tuplapoiston mahdollisuus otettiin käyttöön seuraavalle 5 vuodelle. Ja tässä on sellainen kuvaaja, missä on verrattu Suomea moneen muuhun maahan ja tässä niin kuin on selkeästi, tämähän keulii kuin mikä, tätä ei tietenkään niin kuin, podcastit pysty näyttämään, mutta joka tapauksessa investoinnit on Suomessa lähtenyt käyntiin ja se on, niin kuin, se on oikeasti hyvä asia. Et rakenteellisia muutoksia, se vajaa 300 000 työntekijöitä pitäisi saada johonkin töihin. Avoimia töitä on tällä hetkellä noin 80 000, että niin kuin me tarvitaan siis väkeä niin kuin töihin. Ja investoinnit, jotka kasvattaa talouden tuottavuutta, eli sitä, että saadaan aikaiseksi enemmän vähemmällä, niin se on se ainoa pelastusköysi, mitä Suomen taloudella ylipäätään tai millä muullakaan taloudella ylipäätänsä on olemassa. Kaikki muu on itsensä huijaamista. Mitä tehokkaammiksi me tullaan, niin se vetää meidät tässä maailman globaalissa kilpailussa niin kuin meidät kuiville. Kaikki muu on silmälumetta ja politiikkaa. Joten tähän hyvään uutiseen on hyvä lopettaa. Joo, pakko sanoa, että tämä oli Juhalta erittäin hyvä nosto, että me juhlitaan liian vähän tämmöisiä investointeja, niiden avajaisia, harjakaisia, mutta heti kun joku paperitehdas suljetaan, niin siellä on iso lähetystö tuolta hallinnon korkeimmat, siellä on ministerit ja kaikki paikalla ja siellä on suruliputukset ja okei, nyt tämä lähti tästä. Kun tämä on sitä Suomi-kuvan rakentamista, meidän pitäisi niinku brändätä itsemme, että täällä tehdään koko ajan juttuja, vaikka ne olisi niinku pieniä, niin kuitenkin siitä tehdä kokoon suurempi. Joo. Mediaspektaakkeli. Maailma näkisi, että tänne koko ajan avataan jotain, investoidaan. Tämä on se paikka, missä bassi tapahtuu, pöhinää on. Tänne kannattaa tulla. Joo, ja sitten kun me saataisiin oikeasti vielä se valtiotason vetoapu tähän hommaan, että me saataisiin joku, joka lentelisi niin kuin maailman ympäri, keräisi suorien investointien sitoumuksia eri firmoilta, jotka on sinänsä ehdollistettu, mutta ehdollistettu sillä tavalla, että kun Suomi ne ehdot toteuttaa, niin ne on pakotettu tekemään se investointi. Tämä olisi täysin mahdollista, me saataisiin tämä laiva käännettyä. Suomi tällä hetkellä viimeisten vuosien aikana niin on jäänyt jälkeen kaikkiin verrokkimaihin nähden, mitä suoriin investointeihin tulee. Nyt me jollain aikataululla saadaan se NATO tänne. Siihen mennessä meillä on aika paljon niin kuin kaiken näköistä lippua kantavia sotilaita täällä juoksentelee metsissä. Hyvä juttu. Juna on niin kuin lähtenyt, nyt olisi niin kuin se H-hetki. Ja tämä investointien tuottavuuden kasvu auttaa myöskin hyvin konkreettisesti tällaisessa inflaatioympäristössä, missä inflaatio rokkaa. Se on se, niin kuin sanottu, se on se ainoa oljenkorsi, mitä millään taloudella on. Ja siihen olisi niin kuin hyvä tarttua, eli suoria investointeja aivan hemmetisti Suomeen. Näin. Eli IG-töttörölle, markkinointi käyntiin,
Sillä me saadaan Suomi nousuun. Eikö me näin tehdä? Näin. No niin, laittakaa palautetta #rahapori@rahapori.nuude.fi tai joku muu metodi. Näillä mennään sitten ja ensi viikolla uudet aiheet. Yes. Kiitoksia. Moi moi.